Nonni, jou, nonni, asiallinen monni, kova biitti, nonni, Tuomas Veturi, nonni, cool, nonni. Kysy niin Tuomas vastaa. Miksi nämä videot eivät ole trendaavissa? Mielelläni kyllä trendaaviin videoihin pääsisin, eli ei muuta kuin videoita jakamaan. Kuka on sun lempi tubetaja? Adam Neely, Davie504 ja Paulin pelivideot. Mitä HP:n jätkille ja naisille nykyään kuuluu? Soitin tosiaan HP-nimisessä bändissä 2009-2016. Kierreltiin ympäri Suomea ja vähän Eurooppaakin. Ja en nyt kaikkia bändin jäseniä käy tässä yksitellen läpi, koska niitä on aika monta. Wikipediassa on semmoinen hieno taulukko, missä on kaikki jäsenet lueteltu ja mitä he soitti milloinkin. Mutta päällisin puolin kai luulisin, että kaikille kuuluu oikein hyvää. Osaan tän ulkoa, kun on kuunnellut niin monta kertaa. Chillisti äikänkokeesta, 9,5. Äikänkokeesta 10+. Hyvä. Siinä tapauksessa lauluista on ollut jotain hyötyä. Kiitoksia, ei mainoksia. Eipä kestä. Laustilta terkkuja. Kiitos. Ikävä kyllä nyt en vielä tiedä, että tulivatko terveiset Laustilta, joka on yksi 46 Laitilan markisterikylästä, vai oliko kyseessä joku 24 Lausti-sukunimen omaavasta henkilöstä, jota Suomenmaassa asuu. Mutta joka tapauksessa terveiset myöskin Laustille takaisin. Kuka siinä netissä nyt sitten on, kun ei toimi? Silloin kun minä olin koulussa, niin kaikki tärkeät asiat kysyttiin orakkelilta. No, minäpä nytkin menin kysymään ja orakkeli vastasi näin. Se vihreä silmänen teidän luokalta. Jos täällä on sen verran nuorempaa katselijakuntaa, että orakkeli ei ole tuttu juttu, niin linkki orakkeliin löytyy tuolta kuvauksesta. Kannattaa käydä. Kuka kuunteli tunnilla? Ainakin yksi käyttäjä, joka sanoi. Tää kuunneltiin koulussa. Matikan opet itkee taustalla. Nyt en ole ihan varma, millä ne matikanopettajat itkee, mutta harmi juttu tietysti. Ellei ne ole sitten ilon kyyneleitä. No, joka tapauksessa voit piristää opettajaa, vaikka tämmöisellä sydämellä. Arvaa kuka on. Tiedätkö kuka on? Oot mun musan opettaja, Pinkki 6A. Mä jätän nimien arvailun pois ihan siitäkin syystä, että mä en ihan noin vaan voi kirjoitella oppilaiden nimiä nettiin. Mutta kysyin tätäkin orakkelilta ja orakkeli vastasi. Olet Rooman keisari, mutta näetkö myös tilanteen koomisen puolen? Omasta mielestäni aika hyvä vastaus, eli mennään sillä. Kuulin tämän radiosta ja halusin soittaa sen äidillenikin. Molempien mielestä hyvä biisi, paras tähän mennessä. Kiva. Pyydä äitiä tilaamaan kanava. Ja jos äitiä tai ihan vaikka sinua itseäsikin mietityttää joku asia tässä maailmassa, niin kommentoi se tuohon alle. Mä sitten vastailen. Mitä kummallisempi kysymys, niin sitä kummallisempi vastaus. Ja aina voi myöskin toivoa uusien opetuslaulujen aiheita myöskin tuohon kommenttikenttään. Nähdään seuraavassa videossa. Kysy niin Tuomas vastaa!